No niin, se on sitten niinku päivän blogin aihe. Tai aika oikeastaan, niin aihe vaan aika. Tällä kertaa tarkoitus olisi kiittää 700, tai siis anteeksi 800 tilaajaa. Ja sitten mä rupesin miettimään, että mitä mä tekisin teille, mitä mä kertoisin teille. Niin miksei tällä kertaa kerrota vähän vakavammin asioista vähän tarkempaa. Mä puhun vähän mun harrastuksista, vähän mun ideasta ja vähän mun ideaalista, miksi minä olin pois esimerkiksi YouTubesta pitkän aikaa. Joten, jos halutaan lähteä niin kuin alusta asti, mä rupesin tuossa yhdessä vaiheessa tosiaan treenasin Krav Magaa, niinkin pitkään pääsin oranssiin vyöhön. Mä kävin Megazonessa laserammunnasta, se on semmoista laserammuntaa, että meillä on niinku liivit, missä on valot, mihin ammutaan laserilla, että se rupeaa pilkkumaan ja sitten saa pisteen tai ei saa pistettä ja muuta. Ja sun pitää mennä takaisin alkuun ja sitten menet sinne juokseen taas ja pääset räiskimään taas. Sitten meillä oli VPK-toimintaa tuossa aika pitkään. Sitten mulla on, mä olin joskus ottaa pitkään aikaa isosana seurakunnalla. Mä olin kerhonvetäjänä seurakunnalla, ATK-kerhoa. Isosana ripareilla, mä olin apuohjaajana ripareilla, se oli vähän niin kuin astetta isompi nimitys kuin isonen. Sitten mulla tuli melkeinpä siinä kohtaa voidaan puhua jo muutosta punkautumialle. Eli paikassa, missä mä aloitin YouTuben. Sitten samaan aikaan mä kävin totta kai salilla myöskin Tampereen aikaan. Punkut mä kävin alkuun pitkän aikaa salilla pelkästään, sitten mä rupesin käymään tuossa kultapotkunyrkkeilyssä. Sitten mä rupesin saamaan futista ja futsaalia siihen mukaan. Ja no totta kai yhdessä vaiheessa tuli sitten myöskin tämä YouTube tähän mukaan. Ja siitä tuli YouTube. Rupesi futsaali, futis loppumaan. Ei oikein porukkaa saatu enää kunnolla kasaan. No se vähän niinku kusahti. No sit mä tukon edelleen YouTuben tekoa, koitin keksiä koko ajan videoita, mitä mä saisin edes vähän katsojia. Sitten tuli pienoinen nousu, päästiin, muistaakseni taisi olla lähemmäs 860. Sitten mulla rupesi tulemaan sitä pikkuhiljaa, että paineet sit videoiden tekemisestä vähän liikaa. Sitten rupesi olemaan se, että vähän niin kuin fiilikset rupesi lakkaamaan, intohimo rupesi lakkaamaan videoiden tekoa kohtaan. No sitten mä päätin, että kun rupesi tulemaan tämä uusi parisuhde tähän samaan, mun rupesi olemaan pikkujaa kokonaan intohimo lopussa YouTubeen suhteen. No sitten mä ajattelin, että mä pidän pienoisen tauon, että mä otan sen taukoa sillä, että mä koitan saada sen niin kuin intohimon takaisin tähän videoiden tekoon läpi. Mä tein pienen lyhyehkön paluun tänne, no sehän se ei oikein kestänyt. Tuosta on vähän ennen kuin muuttoa, kun päästiin tähän kämppään, missä mä nyt teen teille videoita jatkuvasti. No sitten se intohimo ei oikein lähtenytkään nousuun, siitä rupesi tulee vähän muutakin asiaa hoidettavana. No mä ajattelin, että jatketaan nyt vielä vähän matkaa sitä taukoa, että päästään vähän parempiin fiilikseihin ehkä ja muuta. Ja sitten mä aloin saman pikkujelta ihan intoa. Mä rupesin miettimään, että no miksi mä lähden mukaan siihen, mitä mä oon pitkään tullut tehdä. Eikä tämmösiä niin kuin koita olla laulamatta, koita olla nauramatta, koita olla itkemättä videoiden tekoa ja sitten reaktiovideoita ja kauhutarinoita ja kaikkea tällaista halusin tehdä. Mä rupesin miettimään, että no perskule, miksi se tehdä sillä, että tehdään niistä erilaiset kanavat. Niin kuin mä sanoin, tuon on ollut kommentoi tuon videon nimen alla, kun avaat sen isomman kentän, niin siellä on tosiaan linkit niihin. Ne on tällä hetkellä pääasiassa englanninkieliset, mutta joo, voin rupeen tekemään jossain kohtaa niinkin suomenkielistäkin kontenttia ja sisältöä. Ja sitten rupesin saamaan enemmän tätä intohimoa, ja nyt on tosiaan noussut vaan. Intohimo on pysynyt hyvänä. Tää on kivaa. Kiva, kun saa tykkäyksiä, kiva, kun saa katsojia. Toivottavasti joskus ja osuttaisiin siihen, mihin mä haluaisin, eli noin suurin 10 000 ihmiseen. Mä olisin siinä kohtaa erittäin tyytyväinen. Mä olisin semmoinen fiilis, että mä olin voittanut tällä kertaa. Saavuttanut sen, mikä mulla on ollut pitkään haaveena. Ja
tuosta funtsaali jo 900 tilaajan juttua, me tehdään siinä kohtaa makutesti tervapastille ja eli käytännössä vaan avataan tämä. Mä voin teille nyt näyttää jo, ne on tosiaan tän näköisiä pastille ja ei paljon kummallisemman näköisiä purkkineita joltain nuuskapurkilta nopeasti katsottuna. Ja tosiaan se on sitten semmonen makutestailu. No, huomenna mä ehkä palaan takaisin, kun mä saan mulla on huomenna hoidettavana semmonen, tutkitaan tuohon diabetes. Mä tuun sitten huomenna takaisin tänne, mä kerron teille, että mikä on tilanne, jos, tai en ole huomenna ja huomenna, mä en nyt ole varma, että mä huomenna tiedon, mutta kuitenkin semmoisen tiedon, niin mä tuun takaisin tänne teille, mutta sitä ennen muistakaa tykätä, eli peukkua ylös, peukkua alas, kommentoikaa mitä tykkäsitte ja mitä haluatte nähdä lisää, ja millaisia videoita tahansa mä teen, ja muistakaa tykätä kanavasta, ja nähdään ensi kerralla. Jet planes in the night sky with you, getting high in the sunrise with you.